Suomalaisten keskimääräinen kunto riittää noin 6 tunnin työpäivään. Jokainen sairaspoissaolo maksaa työnantajalle 100 euroja päivässä. 60% suomalaisista on ylipainoisia. Ihminen on tapojensa tulos. Me valmennamme henkilöstönne muuttamaan tapojaan. Palveluitamme ovat työhyvinvoinnin tilakartoitus, henkilöstön kuntokatsastus, asiantuntijaluennot, johtoryhmän kuntovalmennus, personal training ja monipuoliset liikunnan ohjauspalvelut. Jatkuvalla, säännöllisellä fyysisellä harjoittelulla ihminen jaksaa, pysyy muutoksen kyydissä ja saa itse positiivista muutosta aikaan. Hyöty-kustannussuhde on varmasti hyvä. Tuotamme mittavia, konkreettisia tuloksia. Kaikki konkretisoituu tuloslaskelman viimeisellä rivillä. Pay it now or pay more later. Ernopolus.net